Lehtori Nurmio tässä terve. Sitten olisikin seuraavan veneen aika päästä vesille. Eli tällä videolla lasketaan tää vene veteen ja käydään piipahtamassa nauossa, ruokailemassa ja kaikkea sen tyyppistä. Mutta aloitetaan homma sillä, että laitetaan noi liinat paikoilleen, ja niitä olisi syytä olla sitten 4 kappaletta. Ja edestä kun laitetaan, niin laitetaan vähän tonne vinoon taaksepäin ja takana sitten taas eteenpäin, niin silloin se pysyy siinä hyvin. Liinojen tietysti pitää olla oikein mitotetut, ja aika paljon auttaa, jos ne on myös tommoset sopivan pituiset. Nämä on niin kuin esimerkiksi nämä liinat, niin nämä on valmiiksi sopivan pituiset, että niitä ei ole lähdetty mitenkään lyhentelemään. Eli ei tarvi sitä ylimääräistä hukkapätkää mihinkään alkaa piilottelemaan. Ja tuohon mä laitan yleensä väliin sitten tommosen pienen suojan, niin se ei hankaa sitten veneen kylkeen. Eli liinat paikoilleen ensimmäisenä. Kireytenä niin ei tietenkään kannata ihan liikaa kiristää, vaan silleen sopivalla kireydellä. Ja sitten kun liinat on paikallaan, niin jos on peräylitystä, niin sinne on sitten syytä laittaa jotain huomioväriä vähän. Tässä tapauksessa se on just ja just tulee yli toi kone ylhäällä, niin sinne pitää laittaa se. Ja ennen kuin lähtee pitkälle matkalle hinaamaan tien päälle, niin kannattaa katsoa ilman paineet. Ja tässä tapauksessa, kun tuo on ihan äärirajoilla toi kärry, niin nuo renkaat on melkeinpä maksimipaineissaan, ja se maksimipaine lukee siinä renkaan kyljessä. Eli ollaan ihan kantavuuden äärirajoilla. Sitten ei muuta kuin peruuttelemaan, vaan auto kohti koukkua. Ja tässä tilanteessa auttaa aika paljon, kun on 360-kameraa ja peruutuskameraa, niin mikäs sen mukavampaa peruuttaa suoraan oikealle kohdalle ja pudottaa sitten. Tietysti tosi ammattilaisethan tekee tän ilman noita kameroitakin ihan sentilleen, mutta ne on sitten erikseen ne henkilöt. Mutta mulla ainakin on ollut apua näistä kamerasysteemeistä, niin ei tarvi niin montaa kertaa piipahtaa tuossa ulkona. Ja sinne vielä varmuuslenkit, niin päästään sitten tien päälle. Ja eipä tässä paljon kauniimpaa päivää olisi voinut niinku saada. Eli ihan pilvetön taivas. Aamusta jo lämpömittari näytti 13 astetta. Ja sitten nousi siihen 18 asteeseen. Aika jees. Tällaisella kelillä voi Daycruiseri veneilykauden aloittaa. Ja siellä se nätisti tulee perässä se vene. Ja kun kerran bensa V8 on auton perässä ja auton keulilla, niin tankkaamassahan sitä pitää käydä, ei tästä muuten mitään tuu. Ja pidemmällä matkalla, niin totta kai pitää tarkistaa välillä, että noi on pysynyt noi kireydet, että ei ole löystynyt, eli kuorma täytyy tarkistaa matkan varrella. Sitten ei muuta kuin urut auki. Ihan kivasti kiihtyy tämmönen bensa V8. Äänikin on sellainen, että sitä on ihan mukava vähän laulatella konetta. Sitten aletaankin jo lähestymään satamaa tässä pikkuhiljaa. Ja tietysti viimeisellä tankkausasemalla ennen satamaa niin otetaan tänne vähäsen polttoainetta mukaan. Täyteen ei voi tankata, koska sit menee ylikuorman puolelle.
Kuitenkin sille, että saadaan tuoretta menovettä myös tähänkin V8. Tankataan sit loput tuolla merellä. Ja sitten kun satamaa on päästy, niin tietysti ensimmäisenä aletaan ottamaan noin liinat pois ja valmistellaan tää vene vesille laskukuntoon. Ja edellisessä videossa mä kellotin ajan, että kuinka kauan kestää ottaa toi ajokuomu pois. Ja siinähän meni melkein 10 minuuttia. Ja nyt mulla oli hyvä tilaisuus sit kellottaa, että kauan tän satamapeitteen poisottaminen menee. Ja tässä ei tosiaan kauaa mene. Et jos haluaa aikaa säästää, niin tää menee alta 2 minuuttiin nippuun ja tonne säilytystilaan. Et kyllä se niinku 5-kertaisen ajan vie rauhallisella tahdilla se ajokuomu. Toki jos johonkin extreme-suorituksiin ryhtyy, niin saa sen tietysti myös nopeammin menemään sen niputuksen. Seuraavaksi sitten ripustetaan fenderit kylkeen, tai jos miksikä niitä nyt haluukaan nimittää leputtajaksi ja kaikiksi muuksi. Ja laitetaan tonne perään ja keulaan köydet sitten, ja keulassa mä laitan tuommoisen varmuusköydeksi ton paksumman köyden, että sit kun lähtee tänne laskemaan, niin ei olla sen pelkän vinssin varassa. Ja tässä on tämmönen aika jyrkkä tää luiska, niin tässä todellakin toivoo, että on painava auto, missä jarrut toimii, niin tässä laskussa. Muutenhan tehoa ja tämmöistä ei tietenkään tässä laskutilanteessa tarvita, mutta rauhallisia liikkeitä vaan ja sinne pikkuhiljaa veteen. Tässähän saa katsoa aika tarkkaan, että kuinka pitkälle ton työntää. Et lähinnä niinku seuraa tota perää tuolta, et koska se alkaa sitten kelluttamaan, niin sitten se on just oikealla etäisyydellä ja sitten voidaan alkaa vinssaamaan sitä sitten pois tuosta veneen kyydistä. Sitten taas jos liian pitkälle sen työntäisi tonne, niin sitten toi keulasta alkaa tulee ongelmia. Et se on helpompi, kun se on juuri oikealla syvyydellä. Eli kannattaa olla tarkkana. Näähän on tosi ramppikohtaisia, että missä laskee, että onko loikivaa ja jyrkkää ja minkälainen vene ja kuinka pitkä kärry ja kaikkea muuta. Et siinä vaan pitää totuttautua siihen omaan veneeseensä sitten, että mikä on semmoinen sopiva kohta. Mutta tässä nyt voi seurata sitä, että milloin se alkaa. Nyt se alkaa kantamaan tuolta kelluttamaan. Niin se alkaa olla hyvässä kohtaa, niin se on sitten kevyempi sieltä sitten päästä työntämään pois. Muutenhan tämmöstä noin 2800 kilosta, niin sitä olisi aika raskas tosta työntää. Mä vähän löystän tota vinssiä, niin mä näen, että se lähtee liikkeelle ja sitten sen jälkeen voin ottaa ton varmuusköyden tosta irti ja jättää sen tuohon laiturille. Sitten kun mä oon saanut ton vinssin köyden tosta irti, niin sitten sen jälkeen otan siitä köydestä kiinni. Ja edelleenkin rauhallisesti pudottelee tonne merta kohti. Ja aika kiva luiska, että se lähtee tosta vähän niinku itsestään valumaan. Ei ole niin työläs saada sitä irti tosta. Loivalla luiskalla välillä joutuu vähän juppaamaan. Sitten kun se on tarpeeksi pitkällä, niin sitten vaan vinssiköysi irti ja valutetaan se tonne kokonaan pois trailerin päältä. Aika sopiva keli tämmöiseen hommaan, ettei mitään järkyttävän kovaa tuulta, mutta ei kyllä tyyntäkään ollut, et kyllä tossa tuuli. Ja sitten vielä kun traileri tuossa paikalla, ettei ole nostettu sitä vielä ylös, niin on hyvä testata, miten kone lähtee käyntiin. Sitten katsotaan, että tulee myös nesteet sieltä, kone pissaa. Hyvin toimii. Sitten ei muuta kuin auto parkkiin ja
tietenkin pakko lähteä samalla vähän pyörähtämään tonne merelle ja suuntaankin tosta sitten Nauvon suuntaan. Tosiaan ei ihan tyyntä ollut, että kyllä tässä vähän tuuli. Et ihan peilityyntä ei ollut, mutta ei tietysti mikään kova tuuli, että ihan tommonen perussettiä. Sitten onkin päästy Nauvoon ja päivä on sen verran pitkällä, että kyllä sitä pitää käydä vähän ruokaakin tässä vaiheessa nappaamassa. Ja ulkona oli sen verran lämmin, että siinä oli ihan mukava syödä. Ja sitten pitääkin käydä tankkaamassa vene. Tämähän olisi ollut mukava tuolla tankata tuolla tien päällä, mutta tässä on se juttu, että tässä on niin äärirajoilla tuohon trailerikuljetukseen, että siinä ei ole kuin 102 kiloa nesteille ja varusteille, niin ei pysty 300 litraa sitten pistämään valmiiksi sinne. Tai varmaan joku pistäisi, mutta minä en sitä tee, että siinä jos jotain sitten sattuu, niin sitten ollaan niin pitkällä ylipainon puolella, että se on kun mennään äärimittojen kanssa, niin se on vähän tällaista. Aikamoinen hintaero oli kyllä tässä merellä, meriasemalla ja maissa huoltoasemalla, että se täytyy myöntää. Sitten vaan tankkauslaiturille ja köydet kiinni siihen, niin saadaan otettua polttoainetta. Täytyy myöntää, että sen verran hirvitti toi hintaero, että se oli 2,20 €, et en sit viittinyt ihan täyteen laittaa. Otin semmosen 100 litraa ja katsellaan, että jostain vähän lähempänä sitten mannerta, jos tankkaa, niin siinä säästää kuitenkin tuollaisessa polttoainemäärässä jo aikamoisen määrän euroja, niin 100 litraa sai tällä kertaa sitten riittää. Ja siinä muuten meni joku tovi siihenkin litramäärään. Noin. Sitten ei muuta kuin köydet irti ja fenderit vaan laatikoihin ja sitten otetaan pieni timelapse-video tuohon loppuun muutamalla fiilistelypätkällä siinä välissä. Ja tietenkin sitten kun on maihin päästy takaisin, niin otetaan semmonen lyhyt esittely myös tuosta vetoautosta, että minkälaisella vehkeellä tää maantiellä kulki. Sitten vaan urut auki. No ei nyt sentään ihan urut auki, mutta semmonen lepposa noin 34 solmua matkavauhtina, niin siinä matka taittuu. Edelleenkään pilviä ei paljon ole näkynyt. ,9 litraa mailille tuossa noin 34 solmussa on kulutus puhtaalla pohjalla. Siitä löytyykin sit videota, missä kokeilin tosiaan ilman myrkkymaaleja, niin se kannattaa katsoa, jos kiinnostaa. Samalla tyylillä menee tääkin kesä.
Ja jos tämmöiset veneilyaiheiset videot yleisesti kiinnostaa, niin kannattaa laittaa kanava seurantaa ja kannattaa muistaa myös tykätä videosta, että siitähän on YouTube-algoritmit tykkää, kun tykkää videosta ja laittaa jonkun kommentin tonne alle ja tällaista. Viimeiset rykäsyt vielä, siinä vähän losseja ja sitten käydään vilkaiseen vähän, että minkä näköinen se vetoauto oli. Ja vetoautohan on Ram 1500 Limited Night Crew Cup 5.7 Hemi ja kivoilla varusteilla, eli melkeinpä kaikilla varusteilla, mitä tähän on saanut. Eli ilmajousitusta löytyy lukkoa ja löytyy sähköiset istuimet ja 360 kameraa ja mukautuvaa vakionopeuden säädintä, lasikattoa ja sen sellaista. Mutta tämmönen video tällä kertaa. Se on moro.